Kiitos Marke ja kiitos kun sain tulla tänne kertomaan uudesta varhaiskasvatuksen lainsäädännöstä. Ja mä huomaan, että mä oon otsikoinut mun esityksen vähän eri lailla kuin mitä tässä ohjelmassa, mutta puhun ihan samoja asioita kuitenkin. Ja tässä otsikko oli, että muuttuuko joku tässä ohjelmassa, mutta toivon mukaan ei muutu tai ei ainakaan muutu huonommaksi, että varhaiskasvatuksen ja neuvolan yhteistyöhän on aina ollut todella tärkeää ja on jatkossakin todella tärkeää ja tietysti meillä on paljon haasteita nyt sitten sote-uudistuksen kanssa, että tämä hyvä yhteistyö jatkuu sitten siitä huolimatta, että varhaiskasvatus jää sinne kuntien vastuulle ja neuvolapalvelut siirtyy sinne soteen. Mä katsoin, että osaanko mä käyttää tätä. Noin. Joo, eli mä kerron nyt tästä varhaiskasvatuslainsäädännön uudistuksesta niin kuin täältä neuvolan näkökulmasta, että en esittele nyt tätä koko pakettia. Tässä on 76 pykälää, eli siihen menisi paljon enemmän kuin puoli tuntia, vaan olen yrittänyt poimia sellaisia asioita, jotka näkisin, että on ikään kuin teidän näkökulmasta tärkeitä tässä uudistuneessa lainsäädännössä. Tärkeää ehkä kuitenkin sanoa, että tämähän pohjautuu pitkälle ihan siihen vanhaan päivähoitolakiin, jota uudistettiin jo 2015, ja nyt sitten on kuitenkin vaan tehty sellainen, niin kuin ikään kuin sellainen kokonaisuudistus, koska päivähoitolaki oli jo ihan vuodelta 1973, niin se on tarvinnut semmoisen ison pöllytyksen jo ihan käsitteellisesti ja lainsäädäntöteknisesti ikään kuin päivittää sitä. Mutta monet asiat siellä on ihan ennallaan ja yksi on esimerkiksi tämä yhteistyö, poikkihallinnollinen yhteistyö ja yhteistyö terveydenhuollon kanssa. Eli pitkälle näitä entisiä sosiaalihuollon säännöksiä on tuotu tähän varhaiskasvatuslakiin edelleen. Ja yksi, mitä edelleen kuitenkin sit myös varhaiskasvatuksessa sovelletaan, tämä palvelusetelilaki, että me ei saatu tässä yhteydessä vielä laadittua omia säännöksiä palveluseteliin liittyen, niin sitä säännöstä vielä sitten tästä sosiaalihuollon lainsäädännöstä sovelletaan. Ehkä voisi sanoa vielä sen taustaksi, että en tiedä kuinka hyvin te sen tiedätte, mutta et siis ennenhän nämä päivähoitoasiat oli osana sosiaalipalveluja ja 2013 tehtiin sitten tämmöinen hallinnonalan muutos, eli varhaiskasvatuspalvelut siirtyi opetus- ja kulttuuriministeriön vastuulle ja siinä yhteydessä sitten varhaiskasvatus ei enää ole ollut sosiaalipalvelu, mutta siihen on kuitenkin sovellettu pitkälle näitä sosiaalihuollon säännöksiä. Ja sen takia tavallaan tämä kokonaisuudistus on ollut tärkeä tehdä, että nyt tämä ikään kuin tämä napanuora sinne sosiaalipalveluihin ja sosiaalihuoltoon on katkaistu, ja ne kaikki tarvittavat säännökset on tuotu tähän omaan varhaiskasvatuslakiin. Ja sitä kautta toivotaan, että tämän lain soveltaminen helpottuisi, koska me ollaan silloin, kun me oltiin vielä osana sitä sosiaalihuollon lainsäädäntöä, jouduttu soveltamaan noin 7 eri lakia tämän palvelun toimeenpanossa. Eli se on ollut kunnille aika haastavaa, että mitä pitää tehdä ja mitä saa tehdä ja mitkä on oikeudet ja niin poispäin. Ja nyt kun ne on kaikki koottu tähän yhteen lainsäädäntöön palveluseteliä lukuun ottamatta, niin tämä soveltaminen toivottavasti helpottuu. Ja tämä lainsäädäntö koskee yhtä lailla kuntaa tai sitten yksityistä palvelun tuottajaa. Tässä diassa on yritetty laittaa yhteen diaan kaikkea mahdollista, ikään kuin tässä paljon semmoisia pieniä täsmennyksiä. Ja tähän on yritetty koota niitä niin kuin lasten ja perheiden näkökulmasta pieniä täsmennyksiä, joita tähän lakiin on tehty. Tässä halutaan muun muassa korostaa lapsen ensisijaisuutta, lapsen edun ensisijaisuutta, kun varhaiskasvatusta järjestetään, eli siitä on nykyään ihan oma pykälänsä. Tavoitteita, joita varhaiskasvatuksella on hyvin paljon, 10 eri tavoitetta tässä lainsäädännössä, niin niitäkin on vähän. Niihin on lisätty tämä yhdenvertaisuuden edistämisen tavoite. Varhaiskasvatusta pitäisi pyrkiä järjestämään lähellä palvelun käyttäjiä. Varhaiskasvatusympäristöä koskevaan säännökseen on lisätty
lisätty velvoite siitä, että lasta tulee suojata väkivallalta, kiusaamiselta ja muulta häirinnältä. Ruokailuun liittyvää säännöstä on myös täsmennetty, koska vaikka Suomessa ollaan ja luulisi, että ruokailu on ihan itsestäänselvä asia varhaiskasvatuksessa, niin valitettavasti siitäkin on aika paljon ollut sitten sen myötä, kun varhaiskasvatusoikeutta tuossa muutama vuosi sitten rajattiin siihen 20 tuntiin, niin siinä yhteydessä alkoi myös keskustelu siitä, että kenelle lapsille tarjotaan ruokaa ja montako kertaa päivässä. Niin sen vuoksi myös sitä säännöstä on nyt hieman sitten täsmennetty niin, että aina jos se lapsi on paikalla silloin, kun ruokailua on tarjolla, niin se kyseinen lapsi sitten voi siihen ruokailuun osallistua. On myös säännös erityisopettajan osallistumisesta silloin, kun lapsi tarvitsee tukea ja tukitoimenpiteitä, niin niiden arviointiin. Vuorohoidosta on oma säännöksensä, koska sen ikään kuin oikeus vuorohoitoon on ollut vähän semmoinen tulkinnanvarainen, niin sitä yritetty täsmentää. Hakuaikaan liittyen myös sitten täsmennys, eli jos perhe muuttaa kunnasta toiseen, niin myös silloin sitten, ja sitä ei ole voitu ennakoida, ja se tapahtuu niin kuin työn tai opintojen vuoksi, niin silloin tämä niin sanottu kiireellinen hakuaika olisi käytettävissä. Ja sitten tämä varhaiskasvatuksen ja soten yhteistyövelvoitetta on tuotu selkeämmin esiin, ja siitä mä näytän tarkemminkin sitten niitä pykäliä. Myös kunnan ohjausvelvoitetta on nyt tuotu lakiin tarkemmin. Ja tiedonsiirtoa. Niistä minulla on erilliset diat, niin mä käyn niitä sitten siinä tarkemmin. Mutta ne isoimmat niin tavallaan semmoiset asialliset muutokset niin liittyy siihen, että henkilöstön osaamista ja koulutustasoa nostetaan. Ja sitten me ollaan kehitetty tämmöinen uusi varhaiskasvatuksen tietovaranto. Ja ne on niin tavallaan ne sisällöllisesti isoimmat uudistukset. Eli nyt mä rupean menemään sitten vähän tarkemmin näihin asioihin. Eli tosiaan tätä osaamista vahvistetaan, eli korkeammin koulutetun henkilöstön osuutta päiväkodeissa nostetaan. Ja tässä on pitkät siirtymäajat, jotta ehditään henkilöstöä kouluttaa ja kunnissa ehditään tähän henkilöstörakenteen muutokseen valmistautua. Eli vuodesta 2030 lähtien päiväkodeissa tulee tämän henkilöstörakenteen olla sellainen, että siellä on 2/3 korkeammin koulutettuja henkilöstöstä ja 1/3 on lastenhoitajia. Nyt se henkilöstörakenne on toistepäin, että on 2 lastenhoitaja koulutuksen tai kelpoisuuden omaavaa ja 1 korkeammin koulutettu varhaiskasvattaja. Eli tässä halutaan vahvistaa sitä henkilöstön osaamista. Ja myös vastaavasti 2030 alusta lähtien päiväkodin johtajalta edellytetään joko varhaiskasvatuksen opettajan tai varhaiskasvatuksen sosionomin kelpoisuutta ja lisäksi kasvatustieteen maisterin tutkintoa. Tämä on iso henkilöstöpoliittinen muutos ja tämä todella vaatii sitten tämän ajan, että tämä saadaan vietyä maaliin. Ja sitten se toinen iso asia, joka ehkä sitten koskee ehkä myös teitäkin, on tämä varhaiskasvatuksen uusi tietovaranto. Eli meillä on ollut semmoinen VARDA-niminen hanke, eli varhaiskasvatuksen tiedon tuotanto. Ja siinä siis pyritään nyt luomaan semmoinen sähköinen järjestelmä, jossa kaikki nämä varhaiskasvatukseen liittyvät tiedot kerätään tähän sähköiseen järjestelmään. Ne koskevat yhtä lailla järjestäjiä, henkilöstöä, perhettä ja lapsia koskevat tiedot. Kerätään tähän järjestelmään ja sitten kaikki viranomaiset oman lakisääteisen tehtävänsä rajoissa saa käyttää tätä yhteistä tietojärjestelmää. Sitä hallinnoi Opetushallitus ja mutta sitten tosiaan yhtä lailla kunnat kuin esimerkiksi aluehallintovirastot voi käyttää sitten ja Kela, THL, Karvi, Tilastokeskus voi käyttää näitä samoja tietoja sitten omien lakisääteisten tehtäviensä
toimeenpanemiseen. Ja tätä tietoa ruvetaan keräämään vuodesta 2019 alkaen, ensin järjestäjistä ja lapsista ja sitten myöhemmässä vaiheessa myös sitten henkilöstöstä ja perheistä. Ja tässä on niin kuin monta siirtymäaikaa, että sitten tänne tulee myös seuraavassa vaiheessa, eli 2020 alkaen, myös näitä yksityisiä toimijoita koskevat vastaavat tiedot. Ja tästä me ollaan tosi innoissamme, koska tämä on todella iso projekti ollut, ja tämän toteuttaminen on kyllä ollut kunnatkin tässä todella innokkaasti mukana, ja se on hieno asia. No, vähän siihen liittyen on sitten tämä tiedonsiirto varhaiskasvatuksen ja viranomaisten, eri viranomaisten ja kodin välillä sitten helpottuu. Ja tähän liittyy tietenkin sit myös se puoli, että nyt kun varhaiskasvatus ei ole enää sosiaalipalvelu, niin tässä yhteydessä on myös sit tehty se muutos, että nyt tämä asiakkuus ei ole enää salassa pidettävä tieto. Ennenhän se, että lapsi on ollut päivähoidossa, niin sekin on ollut jo salassa pidettävä tieto, mutta nyt 1.9. alkaa, niin tämä asiakkuus ei ole enää salassa pidettävä tieto, ja sitä kautta sitten tämmöinen tiedonsiirto jossain määrin ehkä vähän helpottuu, ainakin perheen ja varhaiskasvatuksen välillä. Mutta totta kai on edelleen paljon salassa pidettävää tietoa. Esimerkiksi kaikki lapsen terveydentilaan liittyvä tieto on tietysti salassa pidettävää tietoa. Ja kaikki se, mitä lapsen varhaiskasvatussuunnitelmaan kirjataan, on salassa pidettävä. Eli koko se lapsen varhaiskasvatussuunnitelma on salassa pidettävä asiakirja. Nämä julkisuuslain salassapitoa koskevat säännökset, niitä sovelletaan myös yksityiseen varhaiskasvatukseen. Ja yhtä lailla myös sitten tiedon saantioikeudet ja tietojen luovutusvelvollisuudet koskee sekä kunnan että yksityisen tahon järjestämää varhaiskasvatusta. Mutta kuitenkin tietenkin sitten se tiedon siirto nimenomaan sitten esimerkiksi terveydenhuollon ja varhaiskasvatuksen välillähän on tietysti edelleen tärkeää, ja se täytyy olla mahdollista, jotta molemmat viranomaistahot voi niitä lakisääteisiä tehtäviänsä hoitaa. Eli tietenkin oikeus poiketa salassapitovelvollisuudesta näiden lakisääteisten tehtävien toteuttamiseksi on edelleen mahdollista. Eli ne tiedot, jotka on sen varhaiskasvatuksen järjestämiseksi välttämättömiä, niitä tietoja saavat viranomaiset keskenään vaihtaa ja nähdä. Eli nimenomaan esimerkiksi sitten tuen tarpeen arvioimiseen tarvittavat tiedot, niin siihen niillä tahoilla, jotka osallistuu siihen arviointiin, on oikeus sitten tietoa vaihtaa. No, varhaiskasvatuksen tavoitteista ehkä muutama sana. Niihin jo vähän tuossa viittasinkin, että ne on varsin kattavat ja laajat. Muun muassa edistää jokaisen lapsen iän ja kehityksen mukaista kokonaisvaltaista kasvua, kehitystä, terveyttä ja hyvinvointia. Ja tunnistaa lapsen yksilöllisen tuen tarve ja järjestää tarkoituksenmukaista tukea varhaiskasvatuksessa tarpeen ilmettyä tarvittaessa monialaisessa yhteistyössä. Eli poimin nyt tähän lähinnä niitä niin kuin teitäkin koskevia tavoitteita esiin. No sitten tästä kunnan neuvonta- ja ohjausvelvoitteesta. Tämähän tulee tietenkin jo ihan meidän yleisestä hallintoa koskevasta laista, että kunnalla on tämmöinen neuvontavelvoite, mutta se on haluttu erikseen vielä nostaa tähän varhaiskasvatuslakiin. Ja tämä on minusta semmoinen asia, mitä ollaan kautta vuosien neuvolan kanssa hyvässä yhteistyössä puhuttu siitä, kuinka tärkeää on, että sitä palveluohjausta jo siellä neuvolassa perheille annettaisiin, koska perheet käy teidän luona alkuun paljon enemmän, ennen kuin he siirtyvät sitten varhaiskasvatuksen asiakkaiksi, ja olisi ensiarvoisen tärkeää, että te siellä neuvolassa osaisitte jo kertoa niin kuin niistä varhaiskasvatuksen palveluista, millaisia erilaisia palveluita on, ja mitkä niiden tavoitteet on, ja miksi olisi ehkä hyväksi osallistuakin sinne varhaiskasvatukseen. Meillä on vähän ollut ehkä semmoista ongelmaa, että
palveluohjaus ehkä jossain tapauksessa toimii poispäin palvelusta sen sijaan, että toimittaisiin niin, että tuodaan esiin sitä, että miksi varhaiskasvatukseen osallistuminen on ihan hyväksi lapsille. Ja esimerkiksi meidän ministeri Sanni Grahn-Laasonen on kovasti tästä varhaiskasvatuksen osallistumisasteesta ollut huolissaan ja on erinäköisiä toimia sitten tehty sillä, millä tätä osallistumisastetta on pyritty nostamaan. Esimerkiksi maksuja on alennettu jo 2 kertaan tämän hallituskauden aikana juuri sen vuoksi, että yritetään saada lapsia osallistumaan varhaiskasvatukseen. Ja nyt meillä on myös sitten, niin Arjakin viittasi tuossa puheenvuorossa, meillä on tämä kokeilu tästä maksuttomasta 5-vuotiaiden lasten varhaiskasvatuksesta. Eli nähdään, että jos varhaiskasvatus on laadukasta, ja se Suomessa pääosin kuitenkin onneksi on erittäin laadukasta, niin varhaiskasvatuksen osallistuminen on ihan hyödyllistä ja hyväksi lapsille. Se tuottaa iloa lapsille ja se myös edistää heidän oppimisvalmiuksiaan ja tukee heitä kehityksessään. Niin sen takia tätä palveluohjausta on hyvä myös siellä neuvolassa käydä, tosiaan, että perheille kerrotaan varhaiskasvatuksessa ja mitä eri toimintamuotoja on. Ja tietenkin nyt sitten tämä sote-uudistus ja nämä uudet maakunnat, niin nyt on sitten tärkeää tätä yhteistyötä sitten, niitä yhteistyörakenteita sitten niistä huolehtia, että miten se maakunnan ja kunnan yhteistyö toimii. Ja tästä varhaiskasvatusoikeudesta voisi ehkä tässä yhteydessä myös todeta, että sehän on tosiaan nyt niin, että se on 20 tuntia viikossa kaikilla lapsilla, ja tarpeen mukaan se on sitten laajempi se oikeus. Ja ehkä just tässäkin yhteydessä sillä neuvolalla voisi olla se rooli, että voidaan sen perheen kanssa arvioida, että onko se 20 tuntia hyvä vai onko perheen tilanne sellainen, että ehkä lapselle olisi hyödyllistä olla enemmänkin kuin se 20 tuntia. Jos on vaikka jotain kehityksen niin kuin haasteita tai kielen kehityksen haasteita tai on maahanmuuttajataustainen perhe tai näin poispäin, niin voi olla ihan hyväksi, että lapsi olisi enemmänkin kuin sen 20 tuntia viikossa varhaiskasvatuksesta. Näistäkin näkisin, että voisi siellä neuvolassa jo perheen kanssa keskustella. No, monialainen yhteistyö, sellainen säännös on ennenkin ollut, mutta sitä on vähän vahvistettu ja lisätty, missä on tuotu sit just esiin tätä varhaiskasvatuksen poikkihallinnollista yhteistyötä muun muassa neuvolatoiminnan ja muunkin terveydenhuollon kanssa. Ja ihan eduskuntakäsittelyn yhteydessä sit vielä lisättiin, ja noi kaikki, en nyt rupea luettelemaan noita eri lakeja, missä tätä yhteistyövelvoitetta on tuotu esiin. Eli tämä on niinku laajasti valtion näkemys tästä poikkihallinnollisesta työstä ja sen tärkeydestä, mitä myös juuri tuolla LAPE-hankkeellakin on nyt tämän hallituskauden aikana vahvasti viety eteenpäin. Ja tämä monialainen yhteistyö näkyy myös varhaiskasvatuksen eri ohjausasiakirjoissa tämän lainsäädännön lisäksi. Eli sitä korostetaan Opetushallituksen laatimissa varhaiskasvatussuunnitelman perusteissa ja myös paikallisissa varhaiskasvatussuunnitelmissa, kuin myös sitten lapsen varhaiskasvatussuunnitelmassa. Ja mä näistä kaikista kolmesta kerron vähän tarkemmin seuraavilla dioillani. Eli tässä on varhaiskasvatussuunnitelman perusteista. Tämä on siis varhaiskasvatuslain 21. pykälässä määritelty asia. Opetushallitus laatii varhaiskasvatussuunnitelman perusteet. Ne on velvoittava asiakirja, velvoittaa kaikkia varhaiskasvatuksen järjestäjiä. Ja täällä tuodaan esiin muun muassa tämä monialainen yhteistyö. Että siitä on tarkemmat määräykset näissä varhaiskasvatussuunnitelman perusteissa. Ja tämä on niin kuin tavallaan tämä valtakunnallinen ohjauksen väline. Näiden varhaiskasvatussuunnitelman perusteiden pohjalta sitten jokainen kunta laatii nämä paikalliset varhaiskasvatussuunnitelmat. Ja yhtä lailla myös näissä paikallisissa varhaiskasvatussuunnitelmissa tulee ottaa huomioon tämä yhteistyö varhaiskasvatuksen, opetuksen sekä sosiaali- ja terveydenhuollon toimeenpanoon kuuluvia tehtäviä hoitavien viranomaisten kanssa.
ja luotava nämä tarvittavat yhteistyörakenteet. Ja nyt kun tämä on näin kirjattu, niin tämä tavallaan sit mahdollistaa myös sen, että vaikka sitten sote-palvelut siirtyy sinne maakuntaan, niin edelleen siis tämä yhteistyövelvoite sitten pitää toteuttaa. Ja itse kannan kyllä niin kuin tosi paljon huolta nyt näistä just, että miten nämä tarvittavat yhteistyörakenteet saadaan luotua. Että se ei voi olla tavallaan niin kuin henkilöistä kiinni, vaan siellä täytyy olla selkeät rakenteet, miten varhaiskasvatus ja neuvola tekee yhteistyötä. Että se toteutuu. Tämä on tosiaan iso johtamishaaste, niin kuin täällä aamupuheenvuoroissa on tuotukin esiin. Ja sitten tämä näkyy sit vielä ihan siellä lapsen suunnitelmatasolla. Eli niin kuin ennenkin, niin jokaiselle lapselle laaditaan varhaiskasvatuksessa oma henkilökohtainen varhaiskasvatussuunnitelma, ja siihen kirjoitetaan ne tavoitteet, joita varhaiskasvatuksen toteuttamiseksi asetetaan. Eli siellä ei niin kuin aseteta lapsille mitään oppimistavoitteita, vaan siellä asetetaan tavoitteet sille toiminnalle, miten tuetaan lapsen oppimista ja kehitystä ja kasvua varhaiskasvatuksessa. Ja sinne kirjataan myös, jos on tuen tarpeita, niin miten näitä tukitoimenpiteitä sitten toteutetaan. Ja tarpeen mukaan tässä työssä olette sitten te erittäin tärkeässä roolissa, jos lapsella on jotain sosiaali- ja terveydenhuollon tukitoimenpiteitä tai niihin tarvetta, niin silloin sitten teidän asiantuntemusta siihen tarvitaan, ja teillä on velvoite tähän yhteistyöhön osallistua. Niin kuin olette nytkin osallistuneet. En ole saanut sellaista viestiä, että tässä yhteistyössä olisi mitään ongelmaa. Eli siinä mielessä jatketaan hyvällä mallilla eteenpäin. Opetushallituksella on ohjeistusta tähän varhaiskasvatussuunnitelman toimeenpanoon liittyen. Tässä on näitä linkkejä, mistä löytyy tarkemmin ihan tämän perusteen tueksi. On laadittu erilaista ohjausmateriaalia. Ja nyt nämä perusteet tietysti täytyy päivittää, kun tuli tämä uusi lainsäädäntö syyskuun alusta voimaan, niin nyt opetushallitus parhaillaan päivittää näitä perusteita. Ne on itse asiassa nyt justiin avattu lausunnoille, että teilläkin on mahdollisuus katsoa niitä. Ja voisi olla itse asiassa tosi arvokasta, että te katsoisittekin tavallaan niin kuin teidän näkökulmasta, että onko siellä tarpeeksi selkeästi tuotu teidän mielestä tätä yhteistyötä ja tätä monialaista yhteistyötä esiin, vai haluaisitteko te ehkä sinne jotain niin kuin selkeyttäviä ja muita kirjauksia, niin rohkaisisin teitä katsoa. Ne on ihan siellä avoimesti opetushallituksen sivuilla, kenen tahansa kommentoitavissa. Nyt mä en muista sitä määräaikaa, se oli aika lyhyt, se on ihan nyt tässä, olisiko se marraskuun puoleen väliin asti vaan, koska tässä on aika kiire, että uudet perusteet, tai nämä päivitetyt perusteet vahvistetaan vielä tämän vuoden aikana, ja sitten kunnilla on ikään kuin tämä kevät, talvi- ja kevät-aikaa sitten ne omat paikalliset perusteet päivittää, ja elokuun alusta sitten otetaan nämä uudet paikalliset perusteet sitten kunnissa käyttöön. Mutta tosiaan, jos vaan teitä aikaa riittää, niin rohkaisisin teitä katsomaan ne, ainakin just ne monialaista yhteistyötä koskevat osiot sieltä. Ja sitten tästä lapsen vasusta, sieltä on myös ohjeistusta opetushallituksen sivuilta. Ja opetushallitus on tekemässä myös ohjeistusta tästä tiedonsiirrosta ja salassapidosta. He on tekemässä semmoista videomateriaalia siitä. Ja se vaikutti, mä oon nähnyt siitä nyt semmoisen luonnoksen, se vaikuttaa ihan hyvälle. Että siinä käydään niin kuin sitä keskustelua, että mikä on salassa pidettävää tietoa ja mitä tietoa me saadaan siirtää ja kenelle. Ja sehän on semmoinen vähän haastava asia, ja se pelottaa monia, niin mä luulen, että siitä on varmasti paljon apua siitä materiaalista. Nyt mä en tiedä, mikä on mun aikataulu. Mulla on muutama minuutti vissi mennä tälle kello. Joo. Mulla on näistä henkilöstön kelpoisuuksista, mutta mä en usko, että tämä on niin kuin mitenkään tätä foorumia ihan hirveästi kiinnostava asia, mutta sanon lyhyesti vaan sen, että ollaan nyt siis määritelty uudet tehtävänimikkeet ja näiden nimikkeiden mukaiset kelpoisuusehdot. Ja tämä on tietenkin ollut sellainen asia, mikä tätä meidän kenttää on kuohuttanut kovin paljon, niin kuin voitte arvata.
Mutta pääviesti kuitenkin on se, että kaikki ne henkilöt, jotka ovat olleet kelpoisina niissä tehtävissään, kun tämä laki tuli voimaan, niin ovat tietenkin säilyttäneet kelpoisuutensa. Ja sitten se, mikä tässä on ollut tärkeä hyvä uudistus, on se, että nyt on myös mahdollisuus helpommin niin kuin ikään kuin täydentää sitä omaa osaamistaan ja sitä kautta saavuttaa kelpoisuus. Meillä on ennen ollut aika tiukat nämä kelpoisuusehdot ja niitä ei ole voinut niin kuin tavallaan, jos olet suorittanut vaikka sosionomin tutkinnon, johon ei ole sisältynyt tarvittavia 60 opintopisteen varhaiskasvatuksen opintoja, niin sä et ole voinut täydentää sitä sun tutkintoa. Nyt se on mahdollista. Eli sitä kautta helpotetaan tätä henkilöstön saatavuutta. Ja tosiaan kaikki henkilöt, jotka ovat kelpoisia olleet silloin, kun laki tuli voimaan, niin ovat säilyttäneet nyt sitten myös kelpoisuutensa. Lisäksi on valtioneuvoston asetus annettu varhaiskasvatuksessa ja siinä on sitten näitä päiväkodin ja perhepäivähoidon henkilöstömitoituksia, mutta niihin ei tullut muutoksia, ne jatkuu ihan samalla kuin ennenkin. Ja siellä määritellään sitten vähän tarkemmin vielä tota lastenhoitajan kelpoisuutta. Mutta nyt mä luulen, että mä oon käyttänyt mun ajan ja pääasiat saanut esitettyä. Ja tässä on vielä sitten lopussa näitä linkkejä, jos haluaa jotenkin tarkemmin sitten katsoa tätä lakia tai näitä valmisteluasiakirjoja, niin ne löytyy. Ja sitten sen ehkä sanoisin, että toi viimeinen kohta usein kysyttyjä kysymyksiä, on yritetty koota niitä usein kysyttyjä kysymyksiä, ne löytyy tuolta meidän sivuilta sitten ne kysymykset ja vastaukset. Ja oikein hyviä päiviä teille. Ja meillä on vielä vähän ehkä petraamista, jos teillä on niin kuin 99 plus tämä osallistumisaste tai kävijämäärät, niin me liikutaan siellä jossain 70, että meillä on vielä vähän petrattavaa, mutta toivotaan, että päästään siihen. Ja hyviä päiviä teille. Kiitos. Kiitos. Kiitos Tarja. Meillä olisi varmaan aikaa yhdelle kysymykselle, jos tuli mieleen jotakin kysyttävää. Nythän tässä tuli vain otteita siitä niin, lainsäädännöstä. Aivan, joo. Ei mitään. Saanko mä tehdä yhden kysymyksen sitten keskellä? Mietin, että kun itse enemmän työskentelen siellä kouluikäisten ja opiskeluhuollon parissa, niin mä mietin nyt, kun tässä sitä varhaiskasvatusta ja monialaista työtä ja tukea, ja että oliko missään vaiheessa lainvalmistelua mielessä, että luotaisiin ikään kuin tämmöinen opiskeluhuoltoa vastaava rakenne sinne varhaiskasvatukseen, kun joskus ollaan työkavereiden kanssa semmoista visioitu? Joo, hyvä kun nostit tämän esiin. Mä unohdin sanoa, että siis tämähän ei tietenkään mikään ole koskaan täydellistä. Paljon on jouduttu tekemään kompromisseja tässä valmistelussa. Ja esimerkiksi just nämä niin kuin lapsen tuen tarpeeseen liittyvät säännökset, vaikka me niin kuin tavallaan jossain määrin niitä vähän yritettiin ikään kuin parantaa ja vahvistaa, niin kuitenkin selkeä linjaus oli se, että ministeri tavallaan halusi, että sitä varten pitää tehdä enemmän vielä niin kuin valmistelutyötä, ja ne säännökset tehdään sitten ikään kuin seuraavassa vaiheessa. Ja nyt ministeri on meillä on niin kuin asetteilla, ollaan tehty pohjatyötä sitä varten, että asetetaan työryhmä, joka tätä lapsen tuen tarpeisiin vastaamista sitten miettisi ja tekisi sitten seuraavan esityksen siitä, että miten niitä pykäliä voitaisiin parantaa. Hyvä, kiitos. Eli työ jatkuu, että mikään ei ole koskaan valmista. Just kiitoksia. Niin, hyvä, kiitos.